Tänään on testissä Akenorin autokamera. Katsotaan mitä tämmönen paketti pitää sisällään ja asennetaan autoon ja koetaan pientä testivideon pätkää, että miltä laatu näyttää. Eiköhän avata ja koetaan mitä tää pitää sisällään. Tää näkyy kaikki mitä tuli mukaan. Hyvä pökö, hyvä. No, tämmöstä lähdetään tosiaan testaamaan nyt sitten seuraavaksi. Että asennetaan tämä ja lähdetään testiajolle ja sitten tulee pieni arvosteluosuus vielä loppuun. No niin, kamera löyti paikkansa ja vedin tuo virtapiuhan tuolta tupakan syyttimelle ja siellä on tosiaan tuplapaikat, että saa muutoikkoja ladattua. Täältä näyttää, että mitä se on niin omasta näkövinkkelistä, että tuo ei nyt näkyvyyttä haittaa tuossa yhtään. No niin, lähdetään tutkimaan sitä sovellusta. Tuolta Akenori. Todennusvirhe. Se oli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yhdistää. No niin, nyt se meni. Ja tuolta kuuluu... Joo, sitten kuuluu jotain ääniäkin. No niin, nyt me päästiin tänne. No niin, nyt tapahtui jotakin. Tää on erittäin hidas. Saa ottaa puoli minuuttia, että jotain tapahtuu. No niin. No nythän täällä näkyy jotakin. Mun kuvailuja jo. Ja täällä on näitä asetuksia. Ok. Meinaa kaatuilla ja tosi hidasta muutenkin. Sitten käydään kattoo vielä noita videoita, että mitä ne näyttää. No niin, nyt olisi testailtu ja ihan hyvä laite tuo on. Mulla vaan tuli tässä vähän niinku ongelmia, eli tämä hajos tos äsken ja meni pari sulakettakin samalla kertaa. Niin. Ja semmoista, mutta muuten kyllä toimi hyvin ja kuva oli tosi vakaa ja nyt kaikista paras tuo kuvanlaatu, mikä mulla koskaan ollut tämmöisessä näin, niin ihan älyttömän hyvä kuvanlaatu. Mutta se puhelimen sovellus, se oli vähän niinku pettymys, eli siinä se niinku kaatuili ja pätki jatkuvasti, mutta muuten oli se kyllä hyvä niinku muuten, mutta jos sen saisi korjattua, niin olisi vielä parempi. Mutta eihän se nyt ole välttämätön ollenkaan se, että saadaan nuo SD-koodit otettua koneellekin vaikka suoraan nuo videomateriaalit, ettei se ole niin justiinsa. Mutta
oon kyllä tyytyväinen tuohon noin. Ihan hyvä laitos. Tämä tosiaan sieltä vaan hajos. Ja mulla tuossa toinen oli, että se nyt ei niin haittaa. Siinä se nyt vielä on paikallaan. Kyllä. Hyvin sai videomateriaalista selvää.